Katsottiin tuosta kalakalenterista, että juuri nyt pitäisi olla kalansyönti kohtalainen. Ei hyvä, mutta kohtalainen. Katsotaan pitääkö paikkansa. Onko kala? Tokalla heitolla. No sehän oli sitten, piti paikkansa tämä kalan syönti. Mä en ole kerran vielä viehettä laittaa. Ehkä tää kala onni tästä muuttuu. Nyt on lokakuun loppu. Lähdettiin testaamaan, pitääkö kalakalenterin arvio kalan ruokahalusta paikkansa. Aurinko paistoi kirkkautta taivaalta eikä juurikaan tuullut, eli sää ei todellakaan ollut paras mahdollinen kalastukselle. Tokalla heitolla saatu kala vihjaili hyvästä kalapäivästä. Annas mäkin saa heittää. Ehkä tää kala onni tästä muuttuu. Se on tää pyyhe. Ja meidän kalaonnia todellakin muuttuu. Hiljaista oli kalatapahtumien kanssa, vaikka pintakäyntejä nähtiinkin. Ajatukset hyvästä kalapäivästä karisi aika nopeasti. Ei ottanut muuta kuin laittaa vieheralli käyntiin. No, onneksi mulla on tossa 10 kiloa vieheitä. Missä on varmaan 8 kiloa ainakin turhia tällä reissulla. Se on aina hyvä kantaa kaikki mukana. Kyllähän nyt kaikki vieheet pitää mukana olla, koska yleensä se on just se viehe, joka alkaa kaverilla toimia, minkä itse on jättänyt kotiin. Heikkona hetkenä tilasin Ruotsista varman ottipelin, jos se vaikka toimisi täällä Suomenkin vesissä. Hulken. Jotkut ruotsalaiset vannoi tän vieheen perään. Ei muuten Ruotsin ihme toiminut. Eikä kyllä toiminut moni muukaan. Siellä kävi. Nyt kun me tiedetään, että tässä on kalaa, niin on vaan, että millä viehellä se saa ylös. Tää lähti ehkä vähän liian hyvin käyntiin tää. Isoja mulahduksiakin näkyi, mutta kala ei vaan syönyt. Se ei edes seurannut. Kokeiltiin isoja ja pieniä, mutta ei tärpin tärppiä. Päivä jatkuu heittojen viehuessa ja kelattiin vaan niinku kalattomia koukkuja. Kivitärpitkin olisi ollut kivoja. Tässä vähän kahvia. Tauon ja Beerolin aikana ei haukeen ruokahaluun ollut tullut mitään muutosta,
niin päätettiin lähteä kotiin lataa keulakoneen akkuja ja omia akkuja. Seuraavana aamuna pakkasta ei ollut ja säännössäkin luvasi paljon parempaa. Pilvistyvää ja tuulekin pitäisi hieman nousta puhaltamaan lännestä. Kalapaikka oli vaihtunut matalikosta toiseen, mutta päivän teema ei. Ja teema oli Kaislareuneen loputon pommitus. Tällä kertaa kala ei ihan heti iskenyt, vaan jouduttiin heitellä useampi minuutti ilman tärppiä. Ensimmäinen kala. Ei tullut 0 päivää. Ja tarkat katsojathan varmaan huomaa, että tämäkin kala saatiin samalla punaisella viehellä kuin eilinen kala. Olisiko hauen suutava kaava pikkuhiljaa hahmottumassa? Me jatkettiin Kaislareuneen tarkkaa haravointia ja aika paljon näkyi pinnalla ilmeisesti muiden kalastajien irrottamia kasvustoja. Ja olikohan tääkin peuna jo kalastettu. Veneitä lähistöllä ainakin näkyy. Kasvustopaikka tää. Tää on muuten hyvä paikka, mutta tässä on paljon kasvustoa tässä paikassa, mihin hauki voi piiloutua. Ja tänään meidän osuudeksi jäi tän kasvuston harventaminen. Salaatin lisäksi paikassa tuntuu olevan ihan liikaa kalastuspainetta ja päätettiin nostaa sisankkuria ja vaihtaa maisemaa. Ja se ratkaisu pelasti tän viikonlopun. Lähdettiin kokeilemaan yhtä varmaa kalapaikkaa, mistä oltiin saatu vihjeä edellisenä päivänä. Ongelma vaan oli, että me ei kartassa sitä kyseisen paikan nimeä löydetty, ja sitten päätettiinkin vaan mennä perästuntumalla arvellun alueen suuntaan. Hetki me hengiteltiin raitista merilmaa, ennen kuin se alkoi sekoittua hauen tuoksu. Tämä on vähän isompi vai? Tää on varmaan tämän päivän iso, mutta tarvitse se ohjaa. Joo, on tähän ok. Kato. 80 ehkä. No ei tääkään niin iso. Taas sama punainen erkki muuten. Ne irtos hyvä. Mä vaihdan sitten punaisen. Jos kerta punainen toimii, niin. Ja punainenhan toimii. Tässä on hyvä. Taisi hyvä ruokaa. Hyvä varmaan tämmöset pienemmät päästetään tälle lehjää. Väkä sitten. Oi! Se oli ihan hyvä mulahdus jo. Joo. Ei. Heitä vaan. Sieltä se tuli. Mut ei... Oliko se muka toi? Ai siellä. Helposti. No. Ei. Noin. Oh. Pääsi irti. Ihan hirveä tärppi. Ihan mieletön. Siinä se on vielä. Se on semmonen 60. Joo. Joo. Käykö?
No niin, hyvä. Suu auki. Pidä suu auki. Pidä suu auki. No. Oikein. Oi, tääpä se. Joo, mä sanoin, että siellä oli. Joo. Okei, mutta Niin. Kas. Tulee hyvin tärppejä niinku. siinä. No niin, iso. Ota haavi. Joo. Ole huono. No. Se oli vaan läski. Ei punaista. Hyvä kokoinen. Mittainenkin on. Jatkettiin alas Kaisan reunaa, mutta täälläkin kiusasi kasvillisuus. Pystyykö tässä heittää ollenkaan, kun tää ainakaan kasvuus toista, mutta jos merivesi olisi korkealla, niin tää olisi varmaan aika hyvä paikka. Liikuttiin hieman sivuun tuosta pahimmasta kasvustosta ja kalakin alkoi nähdä punaista paremmin. Just pääset. Siellä Joo, just tänne päin vedät sitä koukkuja. Otatko mä avaan tässä? Joo. Tässä oli hyvä kalapäivä. Ui. Ei keskittynyt. Tää on ehkä vähän. Mitäs tää on? Vähän suunta. No niin. Tää on vähän isompi ehkä. Vai tuleeko se jotenkin kyljettä? Ei, se on ihan ok kokoinen. No niin, sit vaan met siitä. Oliko pakko? Strike Pro. Fungerar, joo. Vahva suositus muuten väkäisettömille koukuille. Virtus on niinku todella helppoa ja nopeeta. Tää on ehkä tämän päivän paras. Oisko? Niinku mun tämän päivän paras. Ei se nyt oo mikään. Läski siellä, no joo. Ne hyvin taistelee nykyään, mutta ei nää mitään ihmeellisiä oo. Ei nää niinku tavallaan niinku sarjassa pääse mihinkään No, hyvä. Joo. Sun pitää Mika katsoa, niin saadaan vähän niinku näytillä, niin otat niskasta kiinni ja... Joo. No. Joo. Tämähän yrittää taistella jo. Tuleeko kyljelteen? Vai onko 10-kiloinen? Ei oo 10-kiloinen. Ihan hyvä kokonaan tuokin. Joo, 60. Se kävi tässä vähän niin kääntyi.
Lyps. Sieltä tuli, kato. Se oli suu. Noin. Tuli suu auki vai? Tuli suu auki. Tämmönen pikku söpö. Söpö. Ai. Vikalla minuutilla. On se ihan hyvä. Ihan ok koko. Joo. Ilta alkoi pimentyä ja aurinko laskee, kun viimeinen kala saatiin ylös. Mutta meidän tunnelma ei laskenut. Pitkästä aikaa Ahti oli tarjollut parastaan. Tämän päiväinen kattaus tosin kalpenee seuraavalla videolla.